No niin. Hui helvetti, tää hujahti taas. Se oli leivijauho. Sitten serokokista. Tuo lusikka. Lusikka. Iso vai siellä? Nopeesti. Serokokista. Sitten tulee tähän kaakkoon. Voitko juomaan? Kaada sitä kaikki. Joo. Juo. Juo hei. Siinä on tollasta juomaa. Laita käsi alle. Ei tipu. Oi. Oota vähän. Sokeria. Elä nyt vielä pitää. Tää on joku se on helvetin, kun sota sun kosto varmaan. Vai mitä tää? Maista. Päästään jatkaa asentaa. Terve taas kaikille. Se on Teemu, joka juo taas näitä tämmöisiä saatanan litkuja vaihteeksi. Oi hyvänen aika, Kato sokeri. Nami. Ai juhla, Nyt on mulla nää kipeät nää. Ota nyt kunnon hyrppy vaan. Oi hemmetti. Maistuuko hyvälle? Kyllä se ihan, siis no... Kumpi siinä maistuu enemmän? Sokeri. Ei leivijauho. Kyllä se leivijauhokin maistuu, tai tulee kaikki. Bon appétit! Se pursu. Tää on mun erikoinen tää. Kippis vaan kaikille. Älä mene matolle. Juo nyt. Hyi hemmetti lippua. Kattokaa nyt taas. Ottaa kielestä. Otat kunnon hyrpyn, niin se riittää. En ota. Tää loppuuko? Kiitos.
Sehän meni hyvin alas. Se meni aika hyvin. Noniin.